Tervetuloa, Anna. Kiva nähdä sinut täällä tänään. Kiitos Matti, on hienoa olla täällä kanssasi. Oletko valmis oppimaan mehiläistarhauksesta? Kyllä, olen todella innoissani. Hyvä. Ensimmäinen asia, suoja-asu on tärkeä. Mehiläistarhaajan puku suojaa pistoilta. Tämä puku tuntuu vähän hassulta, mutta turvalliselta. Totut siihen nopeasti. Katsotaanpa pesää. Tuolla takana on mehiläispesä, eikö niin? Kyllä, siellä asuu tuhansia mehiläisiä. Kuinka monta kuningatarta pesässä on? Vain yksi kuningatar, se munii munat. Entä työmehiläiset? Työmehiläiset tekevät kaiken työn. Ne keräävät mettä ja hoitavat pesää. Onko täällä paljon hunajaa? Kyllä, pesä tuottaa laadukasta hunajaa. Miten hunaja kerätään mehiläispesästä? Avaamme kehän ja otamme pois hunajakakut. Sen jälkeen käytämme hunajalinkoa. Mikä on hunajalinko? Hunajalinko pyörittää kehiä ja irrottaa hunajan. Kuulostaa mielenkiintoiselta. Saanko joskus kokeilla? Totta kai, opit nopeasti. Onko mehiläisten hoito vaikeaa? Ei, kunhan olet kärsivällinen ja huolellinen. Pelottaako sinua joskus mehiläisten lähellä? Aluksi pelotti, mutta nyt en pelkää. Mitä teet, jos mehiläinen pistää? Poistan piikin varovasti ja laitan kylmää. Voinko auttaa jossain tänään? Voit auttaa ruokkimaan mehiläisiä sokerivedellä. Hienoa, alan heti tekemään muistiinpanoja. Hyvä idea, opit paljon kirjoittamalla ylös. Hei, anteeksi, mutta oletko sinä Sanna? Hei, kyllä, olen Sanna. Tunnemmeko me toisemme? Olen Mikko. Olimme samassa koulussa Jyväskylässä. Ai jaa, en ole varma. Ehkä muistan sinut kasvoista. Olit luokalla 9B ja minä olin 9A, muistatko? 9B kuulostaa tutulta. Asuitko lähellä koulua? Asuin Kalliotiellä, vain 5 minuuttia koulusta. Kalliotie, nyt muistan. Kävit aina pyörällä, eikö? Juuri niin, minulla oli sininen pyörä ja punainen reppu. Naurattaa, mutta muistan sen repun. Se näkyi kaikkialla. Saitko sinä silloin uuden koiran? Oliko sen nimi Luna? Voi kyllä, pieni musta koira. Hän oli Luna, hyvä muisti. Näin teidät usein puistossa iltapäivisin kävelemässä. Se oli kivaa aikaa. Oliko sinulla silloin lemmikkiä? Ei ollut, mutta haaveilin aina koirasta. Ehkä siksi sinä aina pysähdyit tervehtimään Lunaa. Luna oli tosi iloinen ja ystävällinen. Niin hän oli. Koko perhe rakasti häntä paljon. Onko sinulla nykyään koira? Ei ole enää, mutta minulla on kissa, Nuppu. Kuulostaa suloiselta. Pidätkö enemmän kissoista nyt? Pidän molemmista, mutta kissat ovat rauhallisempia. Ymmärrän hyvin. Minäkin arvostan hiljaisuutta joskus. Asutko vielä Jyväskylässä vai oletko muuttanut? Muutin Helsinkiin 5 vuotta sitten työn takia. Hauskaa. Usein mietin Helsinkiä, mutta pidän Jyväskylästä. Minäkin kaipaan Jyväskylän rauhallisuutta ja luontoa. Käytkö usein täällä käymässä? Yritän käydä ainakin kerran vuodessa perheen luona. Mukava kuulla. Ehkä voimme joskus kahvitella täällä. Se olisi tosi mukavaa. Vaihdetaan yhteystietoja. Toki, tässä on numeroni. Kiitos. Oli kiva tavata pitkästä aikaa, Sanna. Samoin Mikko, hyvää päivän jatkoa sinulle.
Hei, anteeksi, voitko auttaa minua? Hei, tietysti, mikä hätänä? Missasin juuri junani Helsinkiin. En tiedä, mitä nyt tehdä. Voi harmi, moneltako junas lähti? Se lähti 15 minuuttia sitten. Oletko ostanut lipun etukäteen? Kyllä, minulla on lippu tässä. Näytät vähän huolestuneelta. Olen turisti ja tämä on ensimmäinen kertani täällä. Ymmärrän, juna-asema voi olla sekava. En löytänyt oikeaa laituria ajoissa. Se tapahtuu helposti, mistä olet kotoisin. Olen Ranskasta Pariisista. Tervetuloa Suomeen, hauska tavata. Kiitos paljon. Mikä sinun nimesi on? Olen Matti, entä sinä? Olen Claire. Ilo tutustua. Sama täällä Claire, osaat puhua hyvin suomea. Vähän vain, mutta yritän harjoitella. Se on hyvä. Mihin sinun täytyy matkustaa? Haluan päästä Helsinkiin ennen iltaa. Uusi juna lähtee tunnin kuluttua. Ai, hyvä tietää. Missä voin odottaa? Voimme istua tuolla penkillä, jos haluat. Kiitos, se olisi mukavaa. Onko sinulla paljon matkatavaroita? Ei kovin paljon, vain 2 laukkua. Junat ovat yleensä hyvin ajallaan täällä. Se on hyvä. Rakastan matkustaa junalla. Minäkin, näet paljon maisemia ikkunasta. Toivottavasti en enää eksy asemalla. Älä huoli, autan sinua löytämään oikean laiturin. Onpa seinä todella kova tänään. Kyllä, pora ei mene läpi helposti. Jarkko, oletko kokeillut suurempaa kärkeä? Olen kokeillut jo 2 eri poranterää. Tässä talossa on aina paksut seinät. Olet oikeassa, Tampereen betoniseinät. Tarvitsemme vahvemman poran ehkä. Ehkä, mutta tämä on jo uusi porakone. Minä voin pitää lamppua, jos tarvitset. Hyvä idea. Tarvitsen enemmän valoa. Tässä nyt näet ehkä paremmin. Kiitos Sanni, nyt näen reiän paikan. Mihin haluat hyllyn tässä keittiössä? Ajattelin, että ikkunan viereen olisi hyvä. Siinä on kyllä hyvä tila hyllylle. Entä jos hylly putoaa, jos seinä on liian kova? Jos käytämme oikeaa ruuvia, ei hätää. Meillä on niitä vahvoja seinätulppia, muistatko? Muistan ne, ostimme ne viime viikolla. Hyvä, voimmeko nyt kokeilla uudestaan? Kokeillaan kyllä uudestaan. Voi ei, pora pysähtyi taas. Onko akku loppu tai porakone rikki? Akku on täynnä, muttei jaksa tätä seinää. Pitäisikö meidän kysyä naapuria avuksi? Leo naapurissa on rakentaja, ehkä hänellä on idea. Voisin mennä hakemaan Leon. Kokeillaan vielä kerran ennen sitä. Hyvä, yritä varovasti, kun minä pidän valoa. Nyt pora pureutuu ehkä hieman paremmin. Hyvä Jarkko, nyt näyttäisi onnistuvan. Yes, reiästä tuli vihdoin tarpeeksi syvä. Nyt voimme laittaa hyllyn paikoilleen. Kiitos avusta Sanni, yhdessä onnistuu aina. Oho, katso tuota kakkua, se ei noussut ollenkaan. Niin, se näyttää littanalta. Mitä tapahtui? En ole varma, seurasin ohjetta tarkasti. Ehkä unohdit leivinjauheen, sitä tarvitaan aina. Lisäsin leivinjauheen, näin ainakin luulin. Maitoa ja munia laitoin oikean määrän. Voinko katsoa ohjetta vielä kerran? Tässä, katsotaan yhdessä, en löydä virhettä. Uuni oli varmasti tarpeeksi kuuma. Laitoin sen 180 asteeseen, kuten ohje sanoi.
Entä vatkasitko taikinan tarpeeksi hyvin? Kyllä, vatkasin 5 minuuttia sähkövatkaimella. Ehkä taikina seisoi liian kauan pöydällä. Se voi olla syy. Ensi kerralla laitamme heti uuniin. Muuten kakku tuoksuu silti hyvältä. Niin tuoksuu, ehkä maku on kuitenkin hyvä. Voimme koristella sen marjoilla ja kermavaahdolla. Hyvä idea, Laura. Mansikat ja mustikat sopivat hyvin. Kiitos Mikko, leivotko kanssani ensi kerralla? Totta kai, rakastan leipoa kanssasi. Minun pitää ehkä kysyä äidiltä neuvoja. Sinun äitisi tekee aina täydellisiä kakkuja. Ehkä hänellä on joku salainen vinkki. Kokeillaanko hänen ohjettaan seuraavalla kerralla? Kokeillaan Mikko, opitaan yhdessä. Mitähän naapurit sanovat, jos tarjoamme tätä kakkua? He varmaan hymyävät, mutta syövät silti. Olet oikeassa, täällä Pieksämäellä kaikki auttavat. Onneksi meillä on huumorintajua. En aina onnistu, mutta opin koko ajan uutta. Tärkeintä on yrittää ja tehdä yhdessä. Niin se on, ja seuraava kakku onnistuu varmasti. Hei Anna, kiva nähdä sinua taas täällä. Moi Pekka, miten päiväsi on mennyt? Voi, tänään tapahtui jotain outoa matkalla tänne. Oho, mitä tapahtui? Unohdin lompakkoni kotiin, kun lähdin töistä. Voi ei, mitä teit sitten? Huomasin sen vasta bussissa. Minulla ei ollut bussilippua enkä rahaa. Miten pääsit pois bussista? Kerroin kuskille tilanteen. Hän oli onneksi ymmärtäväinen. Olipa kiva kuski. Käytkö usein täällä kahvilassa? Kyllä, tykkään tästä kahvilasta paljon. Niin minäkin. Täällä on parhaat korvapuustit. Tänään join muuten hyvää suodatinkahvia. Oliko se tummaa vai vaaleaa paahtoa? Se oli tummaa. Pidän siitä enemmän. Oletko jo kokeillut suklaakakkua täällä? En vielä, mutta haluaisin maistaa. Tämä kahvila on aina niin rauhallinen. Niin on. Musiikki soi taustalla mukavan hiljaisesti. Rakastan tätä tunnelmaa ja tuoksua. Niin minäkin. Tänään tarvitsin hiljaisuutta tuon bussikeissin jälkeen. Ymmärrän, se oli varmasti stressaavaa. Oli, mutta kahvi auttaa aina. Pidätkö enemmän kahvista vai teestä? Kyllä kahvi voittaa, mutta chai-tee on myös hyvää. Minä pidän enemmän yrttiteestä. Se on varmasti terveellistä. Oletko jo tilannut jotain suolaista syötävää? En vielä, ehkä otan lohileivän. Lohileipä on täällä tosi herkullinen. Kiitos vinkistä, otan sellaisen. Ole hyvä, hauska kuulla tarinasi. Kiitos kun kuuntelit, Anna. Hei, tervetuloa takaisin liikkeeseen, Matti. Hei Anna, kiva nähdä sinua taas. Istu vaan tuohon tuoliin. Leikataanko vähän hiuksia? Kyllä, voit leikata lyhyemmäksi, kiitos. Huomasin uuden korun kaulassasi. Se on kaunis. Kiitos, sain sen lahjaksi ystävältä. Oho, mistä se on peräisin? Se tuotiin minulle Afrikasta Kanasta. Vau, onko se tehty käsin? Kyllä, se on käsin tehty. Kauniit värit, eikö? Todella, värit ovat kirkkaat ja iloiset. Onko korulla joku erityinen merkitys? Kyllä, se symboloi ystävyyttä ja onnea. Aivan ihanaa. Oletko itse käynyt Afrikassa? En ole vielä käynyt, mutta mä haluaisin jonain päivänä. Voisin kuvitella, että siellä on lämmin ja kaunista. Niin, ystäväni kertoi paljon mielenkiintoista Afrikasta.
Pidätkö muuten koruista yleensäkin? Kyllä, varsinkin tällaisista erikoisista koruista. Onko sinulla muita matkamuistoja kotona? Vain muutama. Tämä on ehdottomasti suosikkini. Se näyttää hienolta tummansinisen paitasi kanssa. Kiitos. Ystäväni myös sanoi niin. Voinko kysyä, miten saan noin hienon korun? Ehkä netistä löytyy samanlaisia, jos etsit. Hyvä idea, rakastan käsin tehtyjä esineitä. Afrikkalaiset korut ovat kyllä todella ainutlaatuisia. Niin ovat. Tällainen lahja on hyvin erityinen. Se muistuttaa minua ystävyydestä ja uusista kulttuureista. Hienosti sanottu, Matti. Nyt hiuksesi ovat valmiit. Kiitos paljon, Anna. Tunnen oloni upeaksi. Ole hyvä, nauti uudesta tyylistä ja kaulakorusta. Kiitos. Hauskaa päivää sinulle. Kiitos, samoin sinulle, Matti. Hei Petri, voisitko tulla hetkeksi auttamaan? Hei Anna, totta kai, miten voin auttaa? Minulta puuttuu ruuvimeisseli, en löydä sitä mistään. Ruuvimeisseli, sellainen löytyy minulta kyllä. Voisitko lainata sitä minulle hetkeksi? Totta kai, voin lainata. Tarvitsetko pientä vai isoa? Tarvitsen pienen ruuvimeisselin kukkaruukkuun. Ymmärrän, tässä pieni ruuvimeisseli. Kiitos paljon, Petri. Ei kestä, onko sinulla paljon askarreltavaa? Vain tämä kukkaruukku, siihen tulee uusi kasvi. Voi miten mukavaa, mitä kasvia olet istuttamassa? Tämä on uusi yrtti, basilika, toivottavasti kasvaa hyvin. Basilika on hyvä valinta, se tuoksuu raikkaalta. Niinhän sanotaan, yritän pitää nämä hengissä. Voin antaa vinkkejä kasvien hoitoon, jos haluat. Se olisi kiva. Oletko itse viherpeukalo? Tykkään kasvattaa tomaatteja parvekkeella. Oho, tomaatit kuulostavat hienolta. Kesällä ne kasvavat nopeasti. Voin antaa taimia, jos haluat. Todellako? Ottaisin mielelläni taimen myöhemmin. Sovitaan siitä myöhemmin. Tuon sinulle sitten. Kiitos vielä kerran työkalusta ja avusta. Ilo auttaa. Lainaa vain uudelleen, jos tarvitset. Voinko palauttaa ruuvimeisselin jo illalla? Kyllä, käy hyvin. Olen iltaan asti kotona. Hyvä, nähdään silloin. Mukavaa päivää, Petri. Samoin Anna, onnea istutukseen. Kiitos, yritän parhaani. Kysy rohkeasti lisää apua, jos tulee ongelmia. Olet ystävällinen naapuri. Kiitos, hauskaa päivän jatkoa, Anna. Kaunis päivä tänään, eikö vain, Laura? Kyllä, Mika, on mukava istua ulkona tauolla. Oletko ollut kaupan kassalla pitkään? Aloitin tässä 2 kuukautta sitten. Mitä teit ennen tätä työtä? Olin siivoojana Oulun hotellissa. Se oli aika rankkaa työtä, mutta mukava tiimi. Ymmärrän, minä olin varastotyöntekijä Turussa. Se oli melko meluisaa ja raskasta hommaa. Piditkö varastotyöstä? Tykkäsin joskus, mutta selkä tuli kipeäksi. Niin, fyysinen työ voi olla haastavaa pidemmän päälle. Miksi päätit vaihtaa alaa? Halusin kokeilla asiakaspalvelua, pidän ihmisistä. Se on hyvä syy. Tykkään jutella asiakkaiden kanssa. Minäkin. Täällä tapaa monenlaisia ihmisiä. Joo, ja joskus asiakkaat ovat tosi ystävällisiä. Oletko oppinut paljon uusia asioita kassalla? Kyllä, esimerkiksi kassakoneen käyttö oli uutta. Oli vaikeaa aluksi, mutta nyt se sujuu jo hyvin. Hyvä.
Minä opettelin nopeasti, mutta joskus mokasin. Ei haittaa, kaikki tekevät virheitä joskus. Pääasia, että oppii niistä. Onko sinulla joku hauska muisto tältä kassatyöltä? Eräs pieni poika kertoi vitsin, se sai minut nauramaan. Hauskaa. Minä tapasin vanhan koulukaverin täällä kassalla. En ollut nähnyt häntä vuosiin. Hän jäi juttelemaan pitkäksi aikaa. On hienoa, kun työ tuo vanhoja tuttuja vastaan. Niinpä, täällä elämä on yllättävää välillä. Pidän tästä työstä nyt, vaikka alku oli jännittävä. Kiva kuulla, ja aurinko paistaa tauolla, sekin auttaa. Juuri näin. Nautitaan vielä hetki auringosta ennen jatkoa. Hei Maija, voinko kysyä sinulta pienen palveluksen? Totta kai, Jari. Miten voin auttaa? Lähden viikonlopuksi Tampereelle käymään. Voisitko pitää koiraani Maxia sillä aikaa? Voi kuinka söpö, Max. Kuinka kauan olisit pois? Olisin poissa perjantaista sunnuntai-iltaan. Ei se haittaa. Rakastan koiria. Onko Max helppo hoitaa? Kyllä, Max on kiltti ja rauhallinen. Hän tykkää nukkua ja kävellä ulkona. Kuinka monta kertaa päivässä Max ulkoilee? 2 kertaa päivässä riittää, aamulla ja illalla. Onnistuu. Missä pidät sen hihnaa ja ruokaa? Hihna on tässä ja ruoka löytyy keittiön kaapista. Syökö Max jotain erityistä? Hän syö kanaruokaa, pussi on sininen. Pitääkö minun tietää muuta Maxista? Hän pelkää kovia ääniä, muuten kaikki hyvin. Selvä, voin rauhoitella Maxia tarvittaessa. Kiitos paljon, olet todella ystävällinen. Ilo on minun puolellani, Max on suloinen. Voinko leikkiä Maxin kanssa leluilla? Tietysti, hän pitää vihreästä pallosta. Minulla on myös luita kotona, voin antaa niitä. Se sopii, hän pitää pureskelusta. Missä Max nukkuu yleensä? Hänellä on oma kori eteisessä. Voin ottaa korin meille yöksi. Totta kai, se helpottaa Maxia. Käytkö vielä sanomassa heipat Maxille? Totta kai, teen niin juuri ennen lähtöä. Hyvää matkaa jo etukäteen, Jari. Kiitos paljon, Maija, olet paras naapuri. Onpa mukavaa istua tässä yhdessä. Niin, täällä muurilla on rauhallista. Oletko käynyt täällä ennen? Olen joskus, usein yksin. Miksi yksin? Eikö sinulla ole ystäviä? Ei oikeastaan, se on vähän vaikeaa. Voi, miksi niin? Haluatko kertoa? Usein ihmiset eivät jää elämääni pitkäksi aikaa. Olen kokenut pettymyksiä ystävyyssuhteissa. Se kuulostaa surulliselta. Oletko usein yksinäinen? Olen kyllä, varsinkin viikonloppuisin. Ystävät voivat joskus pettää. Minullekin on käynyt niin. Tosi, en uskonut, että muillekin käy niin. Kyllä, ystävyys voi olla joskus vaikeaa. Mutta on myös mukavia ihmisiä, kuten sinä. Kiitos, se tuntuu hyvältä kuulla. Oletko yrittänyt tutustua uusiin ihmisiin? Vähän. Olen aika ujo. Ujous on ihan ok, se ei ole huono asia. Voimme olla ystäviä, jos haluat. Se olisi mukavaa. En ole tottunut siihen. Voimme jutella täällä useamminkin. Se kuulostaa kivalta. Pidän tästä paikasta. Täällä ulkona Helsingissä on hyvä rauhoittua. Niin on. Ja aurinko paistaa tänään. Aurinko tekee minut iloiseksi. Minutkin, varsinkin tällaisina päivinä.
Mistä asioista sinä pidät vapaa-ajalla? Pidän lukemisesta ja kävelystä metsässä. Ne ovat mukavia harrastuksia. Voisimme joskus kävellä yhdessä metsässä. Se olisi hienoa. Kiitos, että kuuntelet minua. Totta kai, ystävät ovat juuri sitä varten. Onpa mukavaa istua tässä kanssasi, Jari. Niin on, Anna. Täällä on lämmin tunnelma. Pidätkö sinä perhekuvista seinällä? Pidän kyllä. Ne muistuttavat hyvistä hetkistä. Minäkin katson niitä usein ja muistan lapsuuden. Kuinka usein tapaat perhettäsi Turussa? Tapaan vanhempani melkein joka kuukausi. Entä sinä, näetkö äitiäsi usein? Näen häntä pari kertaa vuodessa Oulussa. Meidän perhe asuu aika kaukana. Onko sinulla sisaruksia? Minulla on yksi veli ja 2 siskoa. Kuulostaa isolta perheeltä. Niin, meillä oli aina vilinää kotona. Minulla on vain yksi sisko. Hän asuu Helsingissä. Tuleeko hän usein käymään täällä? Hän käy harvoin, mutta soitamme paljon. Onko sinulle tärkeää olla yhteydessä perheeseen? Kyllä on. Perhe on minulle tärkeä tuki. Entä sinä, Jari? Kaipaatko kotikaupunkiasi? Joskus kaipaan. Oulu on minulle rakas paikka. Pidätkö sinä perinteisistä perhejuhlista? Pidän. Joulut yhdessä ovat lämmin muisto. Meillä on tapana kokoontua juhannuksena. Kuulostaa mukavalta. Mitä silloin teette? Grillaamme, laulamme ja uimme järvessä. Meidän perhe pelaa mölkkyä ja saunoo. Onko sinulla hyvä suhde vanhempiisi? Voin puhua heille kaikesta. Se on todella hienoa. Olen samaa mieltä, Anna. Olen iloinen, että jaoit näitä juttuja kanssani. Kiitos, Anna. On mukava puhua kanssasi näin. Katso, Saara, tuo leijona ei liiku ollenkaan. Niin, se makaa vain hiljaa maassa. Onkohan se väsynyt vai vain laiska? Ehkä se lepää. Päivä on muutenkin kuuma. Voisiko olla, että se odottaa ruokaa? Mahdollisesti. Onko niillä täällä ruoka-aika jo? En tiedä tarkkaan, mutta ehkä myöhemmin. Se näyttää kyllä hyvin rauhalliselta. Leijonat nukkuvat kuulemma paljon päivisin. Niin, olen lukenut, että jopa 20 tuntia. Oho, aika paljon. Olisipa itsekin tollainen uni. Niinpä. Täällä Korkeasaaressa on monta eläintä. Muistatko, kun viimeksi näimme leijonan riehuvan? Joo, silloin se käveli koko ajan ympäriinsä. Tämä on kyllä erilainen kokemus. Lapset varmaan toivoisivat enemmän toimintaa. Se on totta, mutta on myös hienoa nähdä näin läheltä. Katso sen tassuja, ne ovat valtavat. Ja tuo harja, se tekee siitä kuninkaallisen näköisen. Sanotaanhan leijonaa savannin kuninkaaksi. Niin sanotaan. Onko leijona sun suosikkieläin? Pidän siitä, mutta pidän myös norsuista. Norsut ovat tosi vaikuttavia eläimiä. Mutta leijonassa on jotain erityistä. Ehkä sen rauhallisuus tekee siitä vaikuttavan. Voisin katsoa sitä tuntikausia näin. Sama täällä. Täällä on niin rauhallista nyt. On kiva istua penkillä ja vain katsella. Kumpa eläin pysyisi vielä hetken tuossa? Luulen, että se viihtyy tuossa varjossa. Hyvä sille. Minäkin viihtyisin tuossa auringossa. Mennäänkö sitten katsomaan kirahveja? Katsotaan vielä hetki tätä leijonaa ensin. Onpa täällä vilkasta tänään. Rakastan huvipuistoja.
Niin minäkin, Laura. Täällä on niin paljon värejä. Tulee mieleen lapsuuden juhlat Tivolissa. Kävitkö usein Tivolissa lapsena? Kyllä, isäni vei minut joka kesä Linnanmäelle. Olimme juhlapäivinä siellä, erityisesti juhannuksena. Voi kuinka mukavaa. Minäkin kävin pienempänä. Minä asuin Tampereella ja kävimme Särkänniemessä. Mikä oli sinun suosikkilaitteesi? Pidin eniten törmäilyautoista ja maailmanpyörästä. Maailmanpyörä oli minustakin jännittävä, mutta pelkäsin vähän korkeita laitteita. Minä taas olin rohkea, ainakin luulin olevani. Yhden kerran huusin kuin pieni lapsi vuoristoradassa. Minäkin. Äitini nauroi minulle kovasti silloin. Piditkö tikkareista tai hattarasta? Totta kai, söin hattaraa aina niin, että suu oli tahmea. Minä puolestani rakastin oikeita metrilakuja. Iso laku ja kuuma kaakao, se kuului juhliin. Mikä oli hauskin muisto sinulle? Voitin kerran pienen nallen onnenpyörästä. Annoin sen pikkusiskolleni lahjaksi. Oi, miten kivasti tehty. Minä en tainnut koskaan voittaa. Lapsena kuvittelin, että voisin asua täällä. Niin minäkin. Huvipuisto näytti satumalta yöllä. Nauru ja ilo jäivät aina mieleen iltaisin. Musiikki ja ilmapallot tekivät kaikesta juhlan. Muistatko valokarnevaalin kirkkaat valot? Muistan. Itse asiassa siellä kohtasin ensimmäisen kerran ystäväni Eeron. Sellaiset muistot lämmittävät sydäntä vieläkin. Kyllä, huvipuistot ovat kuin pieni pala lapsuutta. Kiva jakaa nämä muistot kanssasi, Mikko. Samoin, Laura, mennäänkö hakemaan hattaraa? Hei, olen Anna, suomalainen turisti Helsingistä. Hei Anna, tervetuloa eläintarhaan. Olen Mikko, vartija. Kiitos, Mikko. Täällä on kaunista ja rauhallista. Olemme iloisia, että viihdyt. Näetkö paljon eläimiä? Kyllä, näin juuri leijonia ja norsuja. Ne ovat upeita. Leijonat ovat suosittuja. Monet pysähtyvät katsomaan niitä. Pidän eläimistä paljon, mutta joskus ne näyttävät surullisilta. Ymmärrän, yritämme tehdä eläimille hyvät olot. Minulla on kotona vain kissa. En voisi hoitaa villieläimiä. Kissat ovat mukavia. Monilla suomalaisilla on lemmikkikissa. Viihdyitkö eläinten kanssa pienenä? Kyllä, kasvoin maalla. Meillä oli lehmiä ja koiria. Voi, se kuulostaa ihanalta. Oliko sinulla lempieläin? Pidin eniten hevosista. Ne ovat lempeitä ja vahvoja. Olen ratsastanut kerran Lapissa. Se oli jännittävää. Missä päin Lappia olit? Mä olen käynyt Rovaniemellä. Ratsastin Inarissa. Siellä luonto on niin puhdas. Luonnossa eläimet käyttäytyvät eri tavalla kuin tarhassa. Huomasin, että täällä eläimet ovat uteliaita ihmisiä kohtaan. Se johtuu siitä, että ne tottuvat ihmisiin joka päivä. Onko sinulla lemmikkejä kotona? Minulla on vanha koira. Se nukkuu paljon. Se kuulostaa söpöltä. Mikä rotu se on? Se on Suomen pystykorva. Hyvin uskollinen rotu. Tykkäätkö työstäsi täällä eläintarhassa? Pidän siitä todella. Opin eläimistä ja tapaan ihmisiä. Opitko täällä joka päivä jotain uutta eläimistä? Kyllä, joskus eläimet yllättävät minut. Eläimillä on omat persoonallisuudet, eikö vain? On, jotkut ovat rohkeita, toiset ujompia. Kiitos keskustelusta, Mikko. Olen oppinut paljon. Ole hyvä, Anna. Toivottavasti palaat joskus uudestaan.
Hei Anna, voinko kysyä jotain? Tietysti, Mikko, mitä asiaa? Häiritseekö sinua toimiston melu? Joskus kyllä. On vaikea keskittyä, kun on paljon ääntä. Ymmärrän hyvin, minullakin on sama ongelma. Tykkäätkö työskennellä hiljaisessa tilassa? Kyllä, rakastan rauhallista ympäristöä. Minäkin pidän hiljaisuudesta. Kotona on yleensä hiljaista. Onko sinulla paljon perhettä kotona? Asun nyt yksin Helsingissä, joten siellä on rauhallista. Minulla on 2 lasta, kotona on usein melua. Voin kuvitella, pidätkö enemmän hiljaisuudesta vai vilinästä? Pidän enemmän hiljaisuudesta, entä sinä? Minäkin, mutta joskus pidän myös ihmisistä ympärilläni. Käytkö usein kahviloissa tai ravintoloissa? Käyn joskus, mutta jos siellä on liikaa väkeä, en viihdy. Sama täällä, väenpaljous tekee minut väsyneeksi. Olin viime viikolla isossa tapahtumassa. Oli tosi meluisaa. Sen jälkeen kaipasin rauhaa ja yksinoloa. Ison tapahtuman jälkeen kotona tuntuu hyvältä. Tykkäätkö käydä konserteissa? En usein. Melu ja suuri joukko väsyttävät minua. Minusta on kiva joskus käydä, mutta ei liian usein. Toimistolla melu lisääntyy iltapäivällä. Silloin käytän usein kuulokkeita, se auttaa. Hyvä idea, kokeilen sitä itsekin. Miten rauhoitut työpäivän jälkeen? Juon teetä ja luen kirjaa kotona. Kuulostaa rentouttavalta. Minä kuuntelen rauhallista musiikkia. On hyvä löytää oma rauha arjessa. Niinpä, hiljaisuus auttaa ajattelemaan selkeämmin. Totta, kiitos juttutuokiosta Anna. Kiitos Mikko, oli mukava keskustella kanssasi. Voi että, olen tänään tosi väsynyt. Niin minäkin, Maija. Töitä oli paljon taas. Onneksi saamme istahtaa hetkeksi taukotilaan. Kyllä, tämä lämmin tee tuntuu hyvältä nyt. Juon aina teetä, kun olen väsynyt. Se rauhoittaa ja auttaa minua hengittämään syvään. Mä tykkään juoda kahvia, varsinkin iltapäivällä. Mutta etkö pelkää, ettet nuku hyvin sitten? Joskus kyllä, siksi otan usein vain 1 kupin. Hyvä idea. Miten muuten palaudut työpäivän jälkeen? Kävelen usein kotiin bussin sijasta. Liike auttaa minua rentoutumaan. Kuulostaa hyvältä. Minä menen uimahalliin iltaisin. Uintikin virkistää aivan uudella tavalla. Vantaa on täynnä hyviä uimahalleja. Niin on. Käyn Myyrmäen uimahallissa. Entä viikonloppuna, mitä teet palautuaksesi? Pidän pitkistä kävelyistä metsässä. Luonto tekee olon paljon paremmaksi. Olet oikeassa, minä menen kalastamaan isäni kanssa. Kuulostaa mukavalta ja rauhoittavalta. Tykkäätkö sinä lukea kirjoja iltaisin? Luen joskus dekkareita ennen nukkumaan menoa. Ne auttavat unohtamaan päivän kiireet. Minä katson usein elokuvia televisiosta. Se on minulle paras tapa rauhoittua arki-iltaisin. Harjoitteletko taukojumppaa töissä? Yritän venytellä tauon aikana, mutta joskus unohtuu. Minäkin. Selkä kiittää, kun vähän liikkuu. Nyt olo tuntuu jo paremmalta tämän hetken jälkeen. Sama täällä. Kiitos seurasta ja mukavasta tauosta. Kiitos Maija, jaksamista loppupäivään meille. Kiitos. Mennään takaisin töihin hymyssä suin. Hei Anna, mietitkö tänään ulos lähtemistä? Hei Jari, en ole vielä päättänyt, entä sinä?
Minua houkuttaa ajatus jäädä kotiin. Täällä on niin mukava ja lämmin valaistus. Se on totta. Kotona on rauhallista ja hiljaista, mutta välillä kaipaan vilskettä ja ihmisiä. Niin, kaupungilla näkee ystäviä helposti. Mutta sohva houkuttaa enemmän tänään. Hyvä kirja ja teet tekevät koti-illasta ihanan. Luen juuri uutta dekkaria, haluatko lainata? Ehkä myöhemmin, katson mieluummin elokuvia. Voisimme katsoa elokuvan yhdessä joskus. Hyvä idea. Mikä genre kiinnostaa sua? Pidän komedioista, ne rentouttavat minua. Minä taas tykkään draamoista ja romantiikasta. Mutta voin katsoa komedian kanssasi. Se olisi kiva, popcorni kuuluu elokuvailtaan. Kyllä, voimme tehdä lisää teetä samalla. Aina kun ulkona sataa, haluan jäädä kotiin. Sää vaikuttaa paljon fiilikseeni. Minä myös. Talvella tykkään olla sisällä viltin alla. Kesällä käyn usein puistossa tai jäätelöllä. Turussa on kivoja puistoja kesällä. Oletko käynyt jokirannassa sunnuntaina? Olen. Siellä on kiva kahvila ja paljon ihmisiä. Joskus kaipaan silti hiljaisuutta kotona. Koti on hyvä paikka rentoutua. Voin kuunnella musiikkia ja lukea rauhassa. Tai soittaa ystävälle ilman kiirettä. On hyvä tasapainottaa kodin ja ulkonaolon välillä. Totta. Ehkä tänään pysytään kotona ja nautitaan tästä hetkestä. Se kuulostaa täydelliseltä suunnitelmalta, Jari. Moi Tiina, hauska nähdä taas tässä kahvilassa. Hei Jari, onpa mukava istua täällä kanssasi. Huomasin, että meillä molemmilla on kännykkä kädessä. Niinpä, käytän puhelinta melkein koko ajan. Minä myös. Tarkistan viestejä ja uutisia jatkuvasti. Oletko koskaan ilman puhelinta päivän ajan? En vielä. Se tuntuu vaikealta. Entä sinä? Kokeilin kerran, mutta oli outo olo ilman puhelinta. Sama täällä. Pelkään, että jään jostakin paitsi. Minä katson Instagramia monta kertaa päivässä. Joskus vain selaan turhaan, enkä edes tiedä miksi. Minä luen uutisia Helsingin Sanomista. Käytän myös WhatsAppia ystävän kanssa. Minä lähetän paljon kuvia perheelle Rovaniemelle. Onko puhelin joskus häirinnyt sinua ystävien kanssa? Kyllä, se välillä vie huomiota keskustelusta. Yritän laittaa sen laukkuun, kun tapaan ystäviä. Hyvä idea. Voisimme pitää hetken ilman laitetta. Nytkin keskitymme puhumiseen täällä kahvilassa. Niin, tämä tuntuu paremmalta kuin pelkkä viestittely. Kännykkä on kuitenkin tärkeä yhteydenpitoon. Ilman puhelinta olisi vaikea järjestää tapaamisia. Sovellukset, kuten bussikortti, helpottavat arkea. Totuus. Käytän HSL-sovellusta melkein päivittäin. Mutta joskus tuntuu, että olen siitä liiankin riippuvainen. Pitäisikö meidän yrittää olla vähemmän puhelimella? Voimme kokeilla seuraavalla kerralla puhelimet pois. Sovittu. On hauska haaste. Voimme sitten kertoa, kuinka meille kävi. Hyvä idea, Tiina. Nyt nautin tästä hetkestä. Niin minäkin, Jari. Kahvila ja ystävä ovat parempia. Onpa ihanaa istua yhdessä rauhassa. Niin on. Tykkään näistä illoista kotona. Oletko miettinyt, miten ratkaistaan riidat? Olen joskus miettinyt kyllä, miten sinä teet sen. Yritän aina kuunnella ensin rauhassa. Joskus kirjoitan ajatukset ylös. Hyvä idea.
Minä taas haluan puhua nopeasti. Silloin voi kuitenkin tulla väärinymmärryksiä. Se on totta. Pitäisi muistaa hengittää. Ja ehkä laskea 10 ennen kuin sanoo jotain. Onko meillä usein riitoja, mitä luulet? Minusta meillä on aika vähän riitoja. Olemme molemmat rauhallisia. Niin, emme huuda. Se auttaa, ettei toinen tunne itseään loukatuksi. Niinpä, joskus on kuitenkin vaikeita päiviä. Silloin yritän lähteä hetkeksi kävelylle. Raitis ilma rauhoittaa mieltä. Minä taas kuuntelen musiikkia. Suosikkibändini on Eppu Normaali. Hymyilen aina kun laitat sen soimaan. Mikä muu auttaa sinua rauhoittumaan? Kupillinen teetä ja sohva, kuten nyt. Pidätkö siitä, kun juttelemme näin rauhassa? Kyllä, keskustelu on tärkeää. Jos joskus suutut, kerrothan siitä minulle. Kyllä kerron, en halua pitää asioita sisällä. Hyvä, minustakin tuntuu turvalliselta puhua kanssasi. Tämä yhteinen aika on minulle tärkeää. Minulle myös. Oletko tyytyväinen arkeemme? Olen, olet hyvä ystävä ja kumppani. Kiitos sinä myös. Rakastan meidän arkea. Hei, tervetuloa hammaslääkärin vastaanotolle. Hei, olen vähän hermostunut tänään. Ei hätää, se on ihan normaalia. Mikä tarkalleen hermostuttaa sinua? Pelkkään piikkejä todella paljon. Ymmärrän hyvin. Monet pelkäävät neuloja. Olen aina pelännyt pistoksia, jopa lapsena. Oletko joskus pyörtynyt piikistä? En ole pyörtynyt, mutta käteni hikoavat heti. Voimme ottaa kaiken rauhallisesti tänään. Kerron aina etukäteen, jos tarvitsen neulaa. Se kuulostaa hyvältä. En halua yllätyksiä. Hyvä, käytämme pieniä, ohuita neuloja täällä. Sattuuko puudutuspiikki paljon? Se tuntuu vain pienenä nipistyksenä. Hengitä syvään ja yritä rentoutua. Yritän rentoutua, mutta se on vaikeaa. Voimme pitää tauon, jos tunnet olosi huonoksi. Kiitos, se auttaa. Olet todella ystävällinen. Totta kai, kaikki asiakkaat ovat minulle tärkeitä. Käytättekö nukutusainetta usein? Käytämme sitä tarvittaessa esimerkiksi paikkauksessa. Minulla on reikä hampaassa. Onko pakko saada piikki? Suosittelen puudutusta, silloin et tunne kipua. Hyvä on, yritän olla rohkea. Voit pitää silmäsi kiinni, jos haluat. Se auttaa minua paljon. Kiitos neuvosta. Voinko laittaa puudutusainetta nyt? Kyllä, olen valmis. Voit aloittaa. Hyvä, pistän nyt puudutteen rauhallisesti. Se ei tuntunut pahalta. Olen yllättynyt. Hienoa, sinä onnistuit tosi hyvin. Kiitos paljon avusta ja tuesta. Ole hyvä, hymyillään yhdessä nyt. Hei Mika, kiitos että tulit käymään. Hei Anna, kiva nähdä sinua. Mitä kuuluu? Ihan hyvää, mutta minulla on pieni ongelma. Aha, mikä on vialla? Ostin uuden laukun eilen kaupungissa. Mutta nyt kadun ostostani. Oho, miksi kadut? Se oli kallis, enkä oikeastaan tarvitse sitä. Olitko ostoksilla keskustassa? Kyllä, Torikadulla. Laukku näytti kivalta silloin. Voinko nähdä sen? Totta kai, laukku on tässä pöydällä. Vau, se on ihan hieno. Mutta ymmärrän, joskus tulee hutiostoksia. Olin iloinen ostaessani sen, mutta nyt en ole. Minusta tuntuu tyhmältä nyt.
Älä ole liian ankara itsellesi, Anna. Kvittauskin on tässä vielä, ehkä voisin palauttaa sen. Voit varmasti, jos siinä lukee palautusoikeus. Haluatko, että katson kvittausta? Joo, kiitos. Tässä se on. Tässä lukee, että voit palauttaa 14 päivän ajan. Hienoa. Ostin laukun eilen, joten ehdin vielä. Onko sinulla kassakuitti ja laukku tallella? On, kaikki on tässä. Haluatko mennä palauttamaan sen huomenna? Luulen niin, on parempi saada rahat takaisin. Hyvä päätös. Voimme kävellä yhdessä sinne. Se olisi kiva. Kiitos tuesta, Mika. Ei mitään. Ostosten kanssa käy joskus näin meille kaikille. Aion miettiä seuraavaksi tarkemmin ennen ostoa. Hyvä idea. Mennään vaikka kahville huomenna sen jälkeen. Totta kai, siitä tulee mukava päivä. Huomenta, Anna. Haluatko kahvia? Kiitos, Mikko. Kyllä, otan mielelläni kupin. Sinulla on taas metrokartta esillä. Joo, minun työmatka on niin pitkä. Kuinka kauan sinulla kestää päästä töihin? Melkein tunnin. Ensin bussi, sitten metro. Ai, se on kyllä pitkä matka. Niin on. Lähden kotoa jo 7. Heräätkö aina niin aikaisin? Pakko, muuten myöhästyn töistä. Mihin aikaan työ alkaa? Kello 8. Yleensä juuri ehdin ajoissa. Missä sinun työpaikka on? Se on Espoossa, Otaniemessä. Ja sinä asut Itäkeskuksessa, eikö niin? Kyllä, asun täällä Itäkeskuksessa. Oletko miettinyt, voisiko muuttaa lähemmäs? Olen miettinyt, mutta vuokrat ovat kalliita. Niin, Helsingissä on kallista asua. Tykkään tästä alueesta, mutta matka on raskas. Voisitko joskus tehdä etätöitä? Välillä saan tehdä etänä, mutta en usein. Käytätkö työmatkalla aikaa lukemiseen? Joo, luen usein kirjaa tai kuuntelen musiikkia. Onko aamuruuhka paha metrossa? Kyllä, metro on aamulla aivan täynnä. Matka tuntuu varmaan pitkältä joka päivä. Kyllä, mutta joskus juttelen muiden kanssa. Se tekee matkasta vähän helpomman. Niin tekee, mutta joskus olen tosi väsynyt. Ymmärrän, en itse jaksaisi pitkää työmatkaa. Oletko katsonut, kulkeeko suora bussi? Ei ole suoraa bussia Otaniemeen täältä. Toivottavasti löydät joskus lyhyemmän reitin. Kiitos, Anna. Ehkä joskus löydän paremman ratkaisun. Mikko, miksi netti ei toimi? En tiedä, Saara. Kannettava ei yhdistä ollenkaan. Puhelimessa lukee myös ei yhteyttä. Minulla on sama ongelma. Onko reititin päällä? Kyllä, valot palavat reitittimessä. Voisitko käydä katsomassa piuhat, ehkä irti? Odotetaan hetki, ehkä vika on verkossa. Tarkistin DNAN-sivut. Monta häiriötä Helsingissä nyt. No, asutaan Espoossa. Ehkä sama ongelma täällä. On tosi ärsyttävää. Halusin katsoa sarjaa nyt. Minä haluaisin lähettää työviestin. Voimme vain odottaa. Tuleeko sinulle tekstiviesti siitä? Ei ole tullut vielä mitään. Ehkä tulee myöhemmin. Voimme pelata lautapeliä sillä aikaa. Voimme. Tai keskustella. Milloin viimeksi näin tapahtui? Ehkä viikko sitten, kun myrskysi. Niin, se ukkonen. Sähkötkin menivät lyhyesti. Netti on nykyään tosi tärkeä, huomaatko? Kyllä. Melkein kaikki tekeminen liittyy nettiin. Kaipaan vanhoja aikoja joskus. Ei ollut tätä ongelmaa. Mutta netin kanssa elämä on helpompaa.
Missä luulet vian olevan nyt? Reititin, piuhat vai signaali? Luulen, että vika on palvelun tarjoajalla. Toivottavasti se korjaantuu pian. Minulla on mobiilidata kännykässä. Tarvitsetko? Kiitos, mutta yritän säästää dataa työpuheluun. Hyvä idea. Voinko käyttää sinun kännykkää hotspotina myöhemmin? Voin jakaa wifiä, jos tarvitset oikeasti. Kiitos Saara, olet hyvä sisko. Ole hyvä Mikko, kohta varmaan toimii taas. Odotetaan vielä hetki, ehkä vika korjautuu pian. Kyllä, rauhallinen ilta on myös ihan hyvä juttu. Olen pettynyt tähän hotelliin, Jari. Niin minäkin, Anna, huone oli liian pieni. Sänky oli epämukava, en nukkunut hyvin. Minullakin oli vaikeuksia nukkua siellä. Ja suihku ei toiminut kunnolla. Lämmin vesi loppui nopeasti, se ärsytti. Aamiainen oli myös aika huono. Niin, ei ollut oikein mitään tuoretta ruokaa. Olisin toivonut tuoretta leipää ja hedelmiä. Kahvi oli myös pahaa ja kylmää. Hotellin mainos lupasi enemmän. Kuvissa kaikki näytti paremmalta. Hinta oli korkea laatuun nähden. Olet oikeassa, maksamme liikaa tästä. Vastaanottovirkailija ei ollut kovin ystävällinen. Hän ei auttanut meitä ongelmissa. En tiedä, haluanko tulla tänne uudestaan. Voimme kokeilla eri hotellia ensi kerralla. Pitäisikö kirjoittaa arvostelu nettiin? Se on hyvä idea, ehkä muut saavat tietää. Mitähän Lapin hotellit ovat? Parempia ehkä. Ehkä, yleensä pidän pohjoisen palvelusta. Entä Turun keskustan hotellit? Niistä olen kuullut hyviä kokemuksia. No, ehkä menemme joskus Turkuun yhdessä. Hyvä ajatus, sinne voisi olla kiva matka. Nyt haluan vain päästä kotiin. Odotetaan hetki, taksi on kohta täällä. Onneksi matkalaukut ovat valmiina. Joo, voimme lähteä heti kun taksi tulee. Otetaan opiksi tästä. Ensi kerralla tarkistan arvostelut. Niin minäkin, se on siis sovittu. Hei, mukava nähdä sinut täällä, Marja. Hei, opettaja Jussi, kiitos, että otitte minut vastaan. Miten voin auttaa tänään? Halusin puhua tyttärestäni Ainosta. Olen hieman huolestunut hänen kouluarvosanoista. Ymmärrän. Onko kotona ollut vaikeuksia? Ei erityisiä, mutta Aino ei pidä matematiikasta. Olen huomannut sen tunneilla. Hän ei usein vastaa kysymyksiin. Kotona hän yrittää, mutta hermostuu nopeasti. Aino tarvitsee ehkä lisää rohkaisua. Miten voisin auttaa häntä kotona? Voitte tehdä yhdessä läksyjä. Tai voitte pelata matikkapelejä. Se kuulostaa hyvältä. Ehkä hän pitää peleistä. Myös koulussa voidaan tukea Ainoa enemmän. Onko koululla erityistä tukea? Kyllä, meillä on tukiopettaja. Voimme järjestää lisätunteja Ainolle. Kuulostaa hyvältä. Pitääkö minun tehdä jotakin? Voitte täyttää lomakkeen kansliasta. Teen sen heti. Haluaisin auttaa Ainoa parhaani mukaan. Se on hienoa, Marja. Tuki kotona on tärkeää. Miten Aino pärjää muiden aineiden kanssa? Muissa aineissa Aino pärjää hyvin. Hän pitää erityisesti kuvataiteesta. Kyllä, hän piirtää kotona paljon. Se näkyy myös tunneilla. Oletteko huomanneet edistystä? Kyllä, maalaukset ovat nyt parempia. Hienoa. Tärkeintä on, että Aino yrittää parhaansa.
Kiitos paljon neuvoista ja ajastanne. Kiitos itsellenne, että tulitte juttelemaan. Otamme pian yhteyttä tukiopetuksesta. Oletko nähnyt meidän lennon tiedot, Mika? Katsoin, mutta en löydä portin numeroa täältä. Minulla ei ole sitä myöskään. Kaikki tuntuu epäselvältä. Missä meidän hotellivarausvahvistus on? Ei ollut vahvistusta sähköpostissa. Ehkä unohtui? Toivottavasti ei. En halua olla ilman hotellia Helsingissä. Minäkään en. Onpa tämä stressaavaa. Miksi matkatoimisto ei lähettänyt kaikkea ajoissa? Ehkä heillä oli liikaa kiirettä, mutta silti Meillä on ainakin matkalaukut mukana. onneksi. Mutta missä meidän passit ovat? Passit ovat laukussa. Tässä, katso. Hyvä, en halua uusia pulmia heti. Muistatko milloin lento lähtee? Sen piti olla kello 4, mutta nyt on jo yli 3. Toivottavasti me emme myöhästy koneesta. Niin minäkin toivon. Portti pitäisi löytää pian. Täältä lentokentältä puuttuvat selkeät opasteet. Kysynkö joltakulta apua? Voisit, mutta täällä on pitkä jono. Odotetaan hetki ja katsotaan, jos kuulutus tulee. Olen kyllä väsynyt kaikkeen tähän sähläykseen. Minäkin. Haluaisin vain rentoutua lomalla. Ehkä tästä lomasta tulee hauska, kun pääsemme perille. Niin, Turussa odottaa hyvä kahvila ja kaunis meri. Ja hotellissa sauna. Siinä on mukava rentoutua. Matkustaminen voi olla vaikeaa, mutta yhdessä pärjäämme. Olet oikeassa. Hymyillään, vaikka mokia sattuu. Nauru auttaa tai kupillinen hyvää kahvia. Otetaanko kahvit, jos ehdimme ennen lentoa? Se olisi mukavaa, mutta pidetään silmällä näyttöjä. Sovittu. Ensi kerralla suunnitellaan paremmin. Kyllä, ensi kerralla tehdään lista kaikesta. Nyt vain odotetaan ja toivotaan parasta. Sanni, voimmeko puhua Veetin koulusta? Totta kai, Juha. Olen vähän huolissani hänestä. Sain tänään opettajalta viestin. Mitä opettaja sanoi Veetistä? Hänellä on vaikeuksia matematiikassa. Niin, huomasin, että kotitehtävät ovat olleet hankalia. Katso tätä todistusta. Arvosanat ovat laskeneet. Voi ei. Veeti on ollut viime aikoina väsynyt. Oletko puhunut hänen kanssaan koulusta? Kyllä, mutta hän ei halua kertoa paljoa. Ehkä hän pelkää epäonnistumista. Tai ehkä hän tarvitsee lisää tukea oppimiseen. Voisimmeko auttaa kotona enemmän? Voimme yrittää yhdessä tehdä läksyjä iltaisin. Se kuulostaa hyvältä. Voimme kysyä myös opettajalta neuvoja. Opettaja voisi ehkä suositella tukitunteja. Pitäisikö Veetin tavata koulukuraattoria? Se voisi auttaa, jos hänellä on vaikeaa koulussa. Tänään hän sanoi, ettei viihdy luokassa. Se on harmillista. Ehkä hän kaipaa ystäviä. Hän on ollut myös vähän hiljainen kotona. Pitäisikö meidän jutella hänen kanssaan rauhassa? Kyllä, tänä iltana voimme kysyä, miltä hänestä tuntuu. Muistetaan olla ymmärtäväisiä ja kärsivällisiä. Juuri niin, jokaisella on joskus vaikeaa koulussa. Voimme myös tehdä yhdessä jotakin mukavaa viikonloppuna. Ehkä retki luontoon auttaisi rentoutumaan. Hyvä idea. Sitten voidaan keskustella rauhassa. Toivon, että Veeti löytää taas ilon oppimiseen. Niin minäkin. Autetaan yhdessä, Juha. Olemme hyvä tiimi, Sanni.
Kyllä, yhdessä selviämme tästäkin. Mikko, mietitkö joskus Lauran koulua? Kyllä, ajattelen sitä melkein joka päivä. Minusta olisi hyvä jutella siitä yhdessä. Olet oikeassa. Koulutus on tärkeää Lauralle. Pidätkö sinä nykyisestä koulusta? Minusta koulu on hyvä, mutta aika iso. Niin, luokkia on paljon ja opettajat vaihtuvat usein. Lauran mielestä matematiikka on vaikeaa. Haluaisitko auttaa häntä kotona läksyissä? Voin yrittää, mutta työpäivän jälkeen olen väsynyt. Ehkä voisimme tehdä sen yhdessä. Hyvä idea, voimme vuorotella iltaisin. Onko koulussa kivoja harrastuksia Lauralla? Hän käy musiikkikerhossa maanantaisin. Se on hyvä. Musiikki kehittää paljon. Kyllä, ja hän pitää pianon soitosta kovasti. Pitäisikö meidän kysyä opettajalta lisää? Voisin käydä vanhempainillassa ensi viikolla. Menetkö yksin vai mennäänkö yhdessä? Voimme mennä yhdessä, jos sinulla on aikaa. Minulle sopii torstai-ilta hyvin. Lauran opettaja on ystävällinen ja auttaa paljon. On mukavaa kuulla sellaisesta opettajasta. Pidetäänkö huolta, että Lauralla on kaikki hyvin? Kyllä, haluan, että Lauralla on hyvä olla koulussa. Oletko miettinyt, että Lauran ystävät ovat tärkeitä? Olen. Kaverit tekevät koulusta mukavampaa. Laura pitää erityisesti Annasta ja Veerasta. Ehkä voisimme kutsua heidät meille joskus. Se olisi mukavaa, tehdään vaikka lettuja yhdessä. Hyvä idea, lapset varmasti tykkäävät siitä. On ihanaa, että voimme jutella näistä asioista. Kyllä, yhdessä on helpompi huolehtia Laurasta. Hei Mikko, voinko kysyä sinulta jotain tärkeää? Totta kai Anna, mikä on hätänä? Sähköpostini ei toimi, sain oudon viestin äsken. Oudon viestin, mitä siinä luki? Siinä sanottiin, että tilini on vaarassa. Oliko lähettäjän nimi tuttu? Ei, nimi oli outo ja englanniksi. Näytitkö viestin jo jollekulle muulle? En vielä. Ajattelin kysyä sinulta ensin. Hyvä, älä avaa mitään outoja linkkejä viestissä. En avannut niitä. Mitä minun tulisi nyt tehdä? Suosittelen vaihtamaan salasanan heti. Käytä vahvaa salasanaa, ei liian helppo. Voitko auttaa minua vaihtamaan salasanan? Totta kai, mennään asetuksiin yhdessä. Kiitos, se olisi hyvä. Olen vähän huolissani. Ei hätää, tämä on aika yleistä nykyään. Muista myös tarkistaa tietoturva-asetukset. Okei, teen sen. Onko minun ilmoitettava jonnekin? Ilmoita sähköpostipalveluun, jos tilisi on varastettu. Voinko tehdä sen nettisivun kautta? Kyllä, siellä on lomake tietojen väärinkäytöstä. Hyvä tietää. Kiitos kun autat minua. Ole hyvä. Näitä tapauksia sattuu monelle. Oletko itse joskus joutunut samaan tilanteeseen? Kerran, mutta onnistuin vaihtamaan salasanan ajoissa. Olen vähän peloissani nyt. Se on ymmärrettävää. Pidä pää kylmänä. Tärkeintä on olla reagoimatta liian nopeasti. Olen iloinen, että olet tässä tukena. Ystävät auttavat toisiaan, Mikko. Voinko tarjota sinulle kahvin kiitokseksi? Kiitos, mutta autan mielelläni ilmaiseksi. Sinulla on hyvä sydän, Anna. Oletko koskaan miettinyt menneisyyttäsi, Mikael? Kyllä, joskus mietin paljonkin. Miksi kysyt, Elina?
Minulla on välillä pieniä katumuksia, entä sinulla? Kyllä minullakin. Elämä ei ole aina helppoa. Ajattelen joskus opiskeluaikoja Helsingissä. Olisin halunnut kokeilla muutakin alaa kuin taloustiedettä. Minä taas olisin voinut opiskella enemmän kieliä. Ruotsi ja saksa olisivat hyödyllisiä tänään. Tiedän tunteen. Englannin puhuminen jännitti minua nuorena. Minua harmittaa, etten matkustanut enempää nuorena. Minäkin olisin halunnut nähdä enemmän paikkoja. Ehkä voimme vielä matkustaa yhdessä joskus. Se olisi mukavaa. Tykkään matkustaa Keski-Euroopassa. Minä pidän erityisesti Norjasta ja Ruotsista. Toinen katumus minulla liittyy vanhaan ystävään. Me riitelimme emmekä enää ole yhteydessä. Ymmärrän, minullakin on samanlaisia kokemuksia. Olisin voinut olla anteeksiantavampi silloin. Aina ei tiedä, mikä on oikein sillä hetkellä. Niinpä, nyt vanhempana ymmärtää enemmän. Joskus menneisyyttä miettii liikaa. Olet oikeassa. Menneisyys on ohi, tästä eteenpäin vain. On kuitenkin hyvä oppia vanhoista virheistä. Kyllä, katumukset opettavat meille paljon elämästä. Miten voimme olla onnellisia nyt? Ehkä meidän pitää keskittyä hyviin asioihin elämässä. Niin, kuten tämä kahvihetki täällä kahvilassa. Ja ystävyys, olen iloinen, että voimme jutella näin. Samoin Elina, kiitos, että kerroit ajatuksistasi. Kiitos sinulle, kun kuuntelit. Tuntuu paljon paremmalta nyt. Joskus pienikin keskustelu helpottaa oloa. Olet oikeassa, Mikael. Elämä jatkuu ja voi olla hyvä. Niin, uusi päivä ja uudet mahdollisuudet. Ossi, kuinka monta sovellusta sinulla on puhelimessa? En ole varma, ehkä yli 50. Vau, minulla on varmaan saman verran. Mutta käytän ehkä vain 10 niistä. Sama täällä, miksi meillä on niin paljon turhia sovelluksia? Lataan uusia aina, kun joku suosittelee. Minäkin, mutta monet niistä unohtuvat nopeasti. Mikä on turhin sovellus, jonka omistat? Ehkä se taskulamppusovellus. Puhelimessa on jo valo. Minulla on joku koiran äänet-sovellus, en edes tiedä miksi. Haha, muistan sen. Sinä soitit niitä minulle kerran Espoossa. Totta, ajattelin, että siitä olisi iloa, mutta ei. Minulla on vielä asennettuna Sudoku-sovellus, jota mä en käytä. En ole koskaan onnistunut ratkaisemaan yhtäkään Sudoku-peliä. Minäkään. Sovellus vain vie tilaa puhelimesta. Pitäisikö poistaa turhat sovellukset yhdessä nyt? Hyvä idea. Aloitetaan. Teen ensin listan turhista sovelluksista. Tässä sääsovellus, jota en tarvitse, koska katson ikkunasta. Minulla on 4 eri sääsovellusta. Onpa turhaa. Miksi olet ladannut niitä niin monta? Halusin vertailla lämpötilaa Helsingissä ja Tampereella. Se on kyllä hauska syy, mutta ehkä yksi riittää. Olet oikeassa. Poistan 3 nyt. Minä poistan tämän pelisovelluksen, jota en enää pelaa. Löysin täältä vanhan kielten oppimissovelluksen. Yritin opetella ruotsia, mutta en jatkanut kurssia. Ehkä voisit alkaa uudestaan ensi vuonna. Ehkä. Nyt kyllä poistan ensin nämä sovellukset. Tuntuu hyvältä tehdä puhelimesta selkeämpi. Samaa mieltä. Nyt puhelin on nopeampi ja vähemmän sekava. Voimme ottaa rennosti ilman turhia sovelluksia. Kiva, kun siivottiin tämä yhdessä. Kiitos, Ossi.
Kiitos itsellesi, Aino. Nyt on paljon parempi fiilis. Huomenta, Anna. Oletko väsynyt tänään? Huomenta, Pekka. Kyllä, olen todella uupunut. Minullakin on vähän energiaa. Mikähän siihen auttaa? En tiedä, onko sinulla ollut kiire viikolla? Työ on ollut raskasta. Pitkiä päiviä toimistossa. Minäkin olen valvonut liikaa iltaisin. Tuntuu, ettei kahvinkaan juonti auta enää. Sama täällä. Otin jo toisen kupin tänä aamuna. Ehkä meidän pitäisi mennä aikaisemmin nukkumaan. Hyvä idea. Milloin menet yleensä nukkumaan? Yleensä 11, mutta joskus myöhemmin. Minäkin valvon liian myöhään, usein puolen yön jälkeen. Voisimme yrittää olla sängyssä jo 10. Se kuulostaa järkevältä. Uni on tärkeää. Syötkö sinä aamupalaa joka päivä? En aina, joskus vain kahvia. Entä sinä? Yritän syödä jotain, vaikka leipää ja marjoja. Ehkä hyvä aamiainen auttaa jaksamaan. Oletko kokeillut tehdä kävelylenkkiä työpäivän jälkeen? En kovin usein, vaikka tiedän sen olevan hyväksi. Ulkoilu piristää minua hieman, kun jaksan lähteä. Voisimme joskus kävellä yhdessä täällä Oulussa. Se olisi mukavaa. Ranta on kaunis auringonlaskussa. Niin on. Luonto auttaa palautumaan työstä. Pitäisikö meidän juoda vähemmän kahvia iltaisin? Varmaan kannattaisi. Olen kuullut sen häiritsevän unta. Minäkin olen huomannut, että se pitää minut hereillä. Yritetään juoda teetä illalla kahvin sijaan. Hyvä ehdotus. Kamomillatee voisi sopia. Siinä olisi rauhoittava vaikutus. Kiitos keskustelusta, Pekka. Tuli parempi mieli. Kiitos itsellesi, Anna. Uskon, että jaksamme paremmin nyt. Hei Matti, miten sinä voit tänään? Moi Anna. Voin hyvin, kiitos. On kaunis päivä. Niin on. Minusta tämä puisto on todella ihana. Pidän myös tästä puistosta. Se tekee minut iloiseksi. Mikä saa sinut yleensä onnelliseksi? Luonto tekee minut iloiseksi. Metsä ja vihreä ruoho. Tykkään myös kävellä ja olla ulkona auringossa. Minäkin rakastan aurinkoa ja raikasta ilmaa. On myös kivaa katsella lapsia leikkimässä. Totta, heidän ilonsa tarttuu helposti. Pidän myös musiikista. Kun soitan pianoa, olen onnellinen. Sinä soitit viime viikolla hyvin, muistan sen. Kiitos Matti. Soitto rentouttaa minua. Minulle ystävät ovat tärkeitä, hyvät keskustelut tekevät hyvää. Niin, ystävyys on arvokasta. Pidätkö kahvista? Pidän kyllä. Suomalainen kahvihetki on paras. Minustakin on ihanaa juoda kahvia puistossa. Varsinkin näin aurinkoisella säällä se tuntuu erityiseltä. Kesällä jäätelö tekee minut myös onnelliseksi. Oi, minäkin rakastan jäätelöä. Mansikka on lempparini. Minä pidän suklaasta. Voimme mennä joskus jäätelölle. Se olisi mukavaa. Nautin myös pienistä asioista arjessa. Kuten hyvä kirja ja rauhallinen ilta kotona. Kyllä, juuri niin. Lukeminen rauhoittaa mieltä. On ihanaa jakaa ajatuksia ja tunteita ystävän kanssa. Samaa mieltä. Tällaiset hetket tekevät elämästä kauniimman. Joskus myös sadepäivä voi tehdä onnelliseksi. Toisinaan on kiva vain kuunnella sateen ääntä. On paljon asioita, jotka tuovat iloa. On tärkeää huomata ne pienenkin ilon hetket. Kiitos, että juttelit kanssani, Anna. Kiitos sinulle, Matti. Sinä olet hyvä ystävä.
Hei Mikael, miltä uusi olohuoneen väri näyttää sinusta? Hei Leena, rehellisesti sanoen, en oikein pidä siitä väristä. Ai jaa, miksi et pidä siitä? Se on trendikäs tänä vuonna. Se on minusta liian tumma. Olohuone tuntuu nyt pienemmältä. Ymmärrän. Pidän kuitenkin siitä, miten se rauhoittaa tilaa. Ehkä, mutta minä kaipaan enemmän valoa tänne. Voimme lisätä valkoisia tyynyjä tai vaaleita verhoja. Auttaisiko se sinua pitämään väristä enemmän? Se voisi auttaa vähän. Tyynyt voisivat olla hyvä idea. Entä jos tuomme myös lisää valaisimia huoneeseen? Valot olisivat myös hyvät, varsinkin talvella. Voimme kokeilla uusia pöytälamppuja ja jalkalamppuja. Hyvä ehdotus, muuten sohva on kyllä oikein mukava. Kiva kuulla. Valitsin sinulle pehmeän kankaan. Kiitos siitä. Pöytäkin on tyylikäs, pidän siitä kovasti. Hienoa. Pöytä on suomalaista designia Artekilta. Oletko miettinyt, miten ikkunan vieressä voisi olla kasvi? Se on hyvä idea. Viherkasvit tuovat eloa huoneeseen. Voimme valita helppohoitoisen kasvin, esimerkiksi anopin kielen. Sopii hyvin. Minulla ei kyllä ole viherpeukaloa. Ei haittaa, anopin kieli ei tarvitse paljon hoitoa. Entä matto? Voisimmeko valita kirkkaamman värisen? Totta kai. Halusitko jotain punaista tai sinistä? Sininen sopisi hyvin, se tuo raikkaan tunnelman. Hyvä valinta. Voin etsiä sopivan sinisen maton. Saanko vielä kysyä, pidätkö taulusta seinällä? Taulu on hieno, mutta ehkä liian moderni makuuni. Ymmärrän. Voimme vaihtaa sen johonkin perinteisempään. Kiitos Leena, on mukavaa kun kuuntelet toiveitani. Tietenkin, koti on sinun. Haluan, että viihdyt täällä. Arvostan sitä, täällä on jo paljon parempi tunnelma. Olen iloinen siitä. Muutokset voivat viedä aikaa. Niinpä, mutta yhdessä löydämme varmasti täydellisen tyylin. Se on totta. Kiitos hyvästä keskustelusta, Mikael. Kiitos itsellesi Leena, odotan jo lopputulosta. Moi Mikko, työskenteletkö hyvin tänään? Hei Anna, no, en oikein, minulla on vaikeaa aloittaa. Minullakin on sama ongelma. Prokrastinoin usein. Aloitin eilen esseetä, mutta katsoin vain netistä videoita. Haha, teen usein niin. YouTube vie paljon aikaa. Tää pöytä on ihan täynnä papereita. Ahdistaa vähän. Minunkin läppäri on täynnä vanhoja tiedostoja. Pitäisikö aloittaa pienistä tehtävistä ensin? Hyvä idea, ehkä kirjoitan nyt yhden sähköpostin. Hyvä Mikko, minä järjestän nämä muistiinpanot. Usein mietin liikaa, mitä pitäisi tehdä ensin. Minäkin, siksi aloitan helposta asiasta. Tiedätkö jotain, mikä auttaisi keskittymään? Joskus laitan hiljaista musiikkia taustalle. Minäkin tykkään Sibeliuksesta, se rauhoittaa. Voimme pitää tauon yhdessä, jos väsyttää. Joo, tauko auttaa usein. Juodaanko teetä kohta? Kyllä, hyvä idea. Kahvi tai tee virkistää aina. Kuinka monta tehtävää sinulla on vielä tälle päivälle? 4, mutta vain yksi on oikeasti tärkeä nyt. Sama juttu, ehkä keskityn ensin siihen tärkeimpään. Voimme tehdä listan töistä. Kirjoitetaan lapuille. Tämä on hyvä tapa, näin näkee mitä on tehty. Kun saan yhden tehtävän valmiiksi, tunnen oloni paremmaksi. Niin minäkin, pieni edistys motivoi jatkamaan. Miksi me prokrastinoimme?
Onko se osa arkea? Ehkä. Kaikilla on joskus vaikeaa aloittaa töitä. No, yritän tänään tehdä ainakin 2 asiaa valmiiksi. Sovitaan, että autamme toisiamme, kumpikin onnistuu. Kiitos Mikko, työskentelen paremmin kun olet vieressä. Samoin Anna, tsemppiä meille molemmille. Nyt jatkan lukemista. Aloitatko sinäkin? Aloitan, yritetään pysyä keskittyneinä. Hei Liisa, onpa kiva nähdä sinua tänään. Moi Mikko, kiva tavata kahvilla. Mitä kuuluu? Ihan hyvää, kiitos. Olen miettinyt yhtä asiaa. Ai, mitä asiaa olet miettinyt? Oletko hyvä ottamaan kritiikkiä vastaan? Joskus se on vaikeaa. Mutta yritän kuunnella rauhassa. Minusta tuntuu, että otan kaiken itseeni. Miksi niin, Mikko? Ehkä pelkään, että teen virheitä. Ymmärrän, myös minä pelkään joskus. Kritiikki voi tuntua pahalta aluksi. Miten sinä käsittelet sitä? Yritän katsoa asiaa rauhallisesti. Joskus kirjoitan kommentit ylös. Hyvä idea. Itse alan helposti puolustella. Se on normaalia. Kaikki tekevät niin joskus. Opettajani sanoi, että rakentava kritiikki auttaa. Niin sanoi minunkin opettajani koulussa. Tärkeintä on erottaa rakentava kritiikki. Joskus kritiikki tuntuu hyökkäykseltä. Silloin yritän hengittää syvään ennen kuin vastaan. Oletko saanut joskus hyvää palautetta? Kyllä, sain hyvää palautetta työssä eilen. Onnea, mistä asiasta sait kiitosta? Autoin kollegaa vaikeassa tehtävässä. Se tuntui tosi hyvältä. Välillä unohtaa, että kehukin on tärkeää. Kyllä, pelkkä kritiikki väsyttää mieltä. Pitäisi oppia tasapainoa. Niin, tasapaino palautteen kanssa auttaa oppimaan. Kiitos Liisa, sain hyvän vinkin sinulta. Ole hyvä Mikko, kiva jakaa kokemuksia. Hei, odotatko myös junaa Helsinkiin? Hei, kyllä, minun piti mennä töihin keskustaan. Oletko kuullut, että juna on myöhässä? Joo, näin näytöltä. Se on jo 15 minuuttia myöhässä. Aamuruuhka on joskus hankala. Käytätkö usein junaa? Kyllä, matkustan junalla melkein joka päivä. Minäkin. Tänään piti olla tärkeä kokous. Voi ei, toivottavasti ehdit ajoissa. Kiitos. Katson aikataulua puhelimesta. Nyt näyttävät, että juna on peruttu. Peruttu, oletko varma? Kyllä, puhelimessa lukee peruttu. Voi harmi, mitä nyt tehdään? Ehkä pitää odottaa seuraavaa junaa. Tuleeko seuraava juna pian? Taidanpa tarkistaa. Seuraava tulee 25 minuutin päästä. Aika pitkä odotus, ulkona on kylmä tänään. Totta, toukokuussa voi silti olla viileää. Joo, onneksi ei sada kuitenkaan. Oletko kotoisin Helsingistä? Olen kotoisin Tampereelta. Ja sinä? Olen Espoosta, muutin Helsinkiin töiden takia. Millä alalla työskentelet? Tietotekniikka-alalla. Entä sinä? Olen opettaja peruskoulussa. Kuulostaa mukavalta. Tykkäätkö työstäsi? Tykkään paljon. Oppilaat ovat hauskoja. Junat kyllä koettelevat meidän hermoja tänään. Kyllä, VR:llä on joskus ongelmia. Toivottavasti seuraava juna tulee ajallaan. Niin minäkin toivon. Viestitään, jos jotain muuttuu. Hyvä idea. Pidetään silmät auki näytölle.
Joo, kiitos seurasta. Odotetaan yhdessä. Katso Marja, tässähän on omenoita myynnissä. Niin on, Mika, mutta tiedätkö kuka myy nämä? En ole varma. Tuo mies tuolla taitaa olla myyjä. Hän näyttää vähän tutulta. Eikö hän ollut viimeksi eri kojulla? Niin taisi olla. Ostin kerran mansikoita häneltä. Oliko ne mansikat hyviä? Valitettavasti eivät. Ne olivat melkein kaikki mätiä. Oletko sanonut siitä hänelle aikaisemmin? Sanoin, mutta hän vain kohautti olkapäitään. Se ei kuulosta reilulta. Myyjän täytyy olla rehellinen. Aivan, mutta täällä torilla kaikki eivät ole. Monet myyjät ovat ystävällisiä, mutta ei tuo mies. Mietin, ostanko silti omenoita. Ne näyttävät hyviltä. Kannattaa kysyä, mistä ne ovat kotoisin. Totta. Hei herra, mistä nämä omenat ovat? Matala ääni, ne ovat kotimaisia, ihan tuoreita. Luulen, että hän liioittelee. Omenat ovat oudon kiiltäviä. Ehkä hän kiillottaa ne, jotta ne näyttävät paremmilta. Voiko siihen luottaa? Viimeksi appelsiinit olivat raakoja. Niinpä, en tiedä pitäisikö ostaa mitään häneltä. Katsotaan ensin toista kojua tuossa vieressä. Naapurikojun myyjä on aina iloinen ja kertoo totuuden. Totta, ja hänen omenat maistuvat hyvältä. Onko mielestäsi tämä mies huijari? Ehkä vähän. Hän puhuu paljon, mutta ei vastaa kunnolla. Se on huono merkki. Asiakkaalle täytyy puhua rehellisesti. Olet oikeassa. Ostetaan tänään muualta. Hyvä idea. Haluaisin myös kurkkuja. Voimme kysyä niitäkin. Mennään yhdessä sinne naapurille. Jätetään tämä myyjä väliin tällä kertaa. Toivottavasti hän oppii olemaan reilumpi. Niinpä, rehellisyys on tärkeintä torilla. Lähdetäänkö nyt katsomaan muita kojuja, Marja? Hei, minulla on ongelma tietokoneeni kanssa. Hei, mikä on vialla tietokoneessa? Se ei enää käynnisty, vaikka painan virtanappia. Ymmärrän. Onko tietokone kannettava vai pöytämalli? Se on kannettava tietokone, merkki on Lenovo. Kuinka vanha tietokoneesi on? Ostin sen noin 3 vuotta sitten Helsingistä. Onko virtajohdossa valo, kun liität sen? Ei, en huomaa mitään valoa virtajohdossa. Onko sinulla toinen laturi, jolla voisit kokeilla? Minulla ei ole toista laturia kotona. Oletko yrittänyt irrottaa akun ja liittää uudelleen? En osaa irrottaa akkua tästä mallista. Ei hätää, minä tarkistan sen puolestasi. Kiitos, olisi suuri apu, jos voisit tarkistaa. Onko tietokoneeseen kaatunut vettä tai muita nesteitä? Ei, en ole koskaan kaatanut mitään sen päälle. Hyvä tietää. Onko koneesta kuulunut outoja ääniä? Ei, kone oli hiljainen ennen kuin se sammui kokonaan. Yrititkö ladata konetta yön yli? Kyllä, annoin sen olla laturissa koko yön. Oletko tallentanut tärkeät tiedostot muualle? En vielä, toivon, että tiedostoni ovat tallessa. Yritän ensin käynnistää tietokoneen tässä. Toivottavasti se käynnistyy uudelleen. Tarvittaessa voimme pelastaa tiedostot kovalevyltä. Se kuulostaa hyvältä. Paljonko korjaus yleensä maksaa? Tarkka hinta riippuu viasta. Arvioin sen ensin. Kiitos. Sopiiko, että jään odottamaan hetkeksi? Totta kai, voit istua odotustilaan tuohon viereen. Kiitos avustasi ja ystävällisyydestäsi. Eipä kestä, katsotaan mitä voimme tehdä.
Hei Mikko, oletko huomannut nuo kengät oven edessä? Hei Anna, joo olen nähnyt ne monta kertaa. Ne ovat aina samassa paikassa käytävällä. Niin, ne kuuluvat varmaan Maijalle, meidän naapurille. Miksiköhän hän jättää kengät ulos? Ehkä hänen eteisensä on pieni tai täynnä tavaraa. Voihan olla, mutta kengät käytävällä eivät ole kovin siistit. Totta, joskus ne ovat vähän tiellä, kun kulkee ohi. Minä melkein kompastuin eilen niihin. Pitäisiköhän sanoa Maijalle asiasta? En tiedä, en halua loukata häntä. Voimme puhua ystävällisesti. Maija on mukava. Kyllä, hän on ystävällinen naapuri. Ehkä voimme ehdottaa, että hän pitää kengät sisällä. Se olisi hyvä idea. Näin käytävä pysyy siistinä. Oletko muuten koskaan jättänyt kenkiä ulos itse? En ole, mutta joskus otan postin paljain jaloin. Haha, minäkin teen niin joskus. Se on ihan tavallista. Olemme suomalaisia, meille kengät ovat tärkeitä. Niinpä, talvella on pakko käyttää lämpimiä kenkiä. Kyllä, varsinkin Helsingissä pakkasella. Maijalla on aina värikkäät kengät, eikö olekin? On, ne ovat punaiset lenkkarit juuri nyt. Ehkä hän haluaa niiden näkyvän muiden iloksi. Tai ehkä hän vain unohtaa ne oven eteen kiireessä. Voisin kirjoittaa pienen viestin Maijalle. Hyvä ajatus. Viesti voisi olla kohtelias ja ystävällinen. Kirjoitan, hei Maija, voisithan siirtää kengät sisään? Käytävä pysyy näin siistinä. Kiitos paljon. Se kuulostaa oikein hyvältä. Maija varmasti ymmärtää. Toivotaan niin. Haluamme, että kaikilla on mukavaa täällä. Niinpä hyvä tunnelma naapurien kanssa on tärkeää. Olet oikeassa, Mikko. Kiitos keskustelusta. Kiitos Anna, hyvää iltaa sinulle. Katso tätä. Meidän perheryhmässä on 122 viestiä. Voi ei, miten niitä voi olla niin paljon? En tiedä. Koko ajan joku lähettää kuvia tai vitsejä. Minä en pysy mukana näissä keskusteluissa. En minäkään. Annika aloitti taas uuden keskustelun. Hän kysyy, kuka tulee mökille juhannuksena. Minulla on jo 3 eri keskustelua kesken. Ja sitten tulee vielä ne mummon kissakuvat. Ne ovat kyllä söpöjä, mutta niitä on todella paljon. Katso, nyt Mikko lähettää videon lapsista. Näyttää siltä, että hän lähettää joka päivä jotakin. Kyllä. Hän sanoi viimeksi, että haluaa jakaa iloisia hetkiä. Se on mukavaa, mutta viestimäärä on aika iso. Minusta tuntuu, että ryhmä on aina hiljainen öisin. Niinpä, mutta aamulla on 10 uusia viestejä. Usein huomaan, että viestit kasaantuvat yöksi. Pitäisikö meidän mykistää ryhmä hetkeksi? Se voisi olla hyvä idea. Saan muuten liikaa ilmoituksia. Voimme katsoa viestit illalla yhdessä. Joo, mutta joskus viestit hukkuvat. Niinpä, joku kysyy jotain ja siihen ei vastata ajoissa. Luin torilla, että monilla on sama ongelma ryhmien kanssa. Ehkä ihmiset vain tykkäävät olla yhteydessä perheeseen. Se on kyllä totta. On kiva kuulla uutisia kaikista. Niin, mutta viestejä voisi olla vähän vähemmän. Ehkä ehdotetaan, että laitetaan vain tärkeät asiat. Hyvä idea. Kirjoitetaan siitä viesti huomenna. Sopiiko, jos minä kirjoitan ryhmään? Sopii hyvin. Minä voin auttaa sinua tekstin kanssa. Kiitos. Tehdään se yhdessä huomenna, kun on rauhallista. Silloin meillä on aikaa. Nyt voidaan vain rentoutua.
Hyvä idea, laitetaan puhelin sivuun hetkeksi. Sovitaan niin, nautitaan rauhasta nyt. Katso Matti, meidän kasvi elää taas. Vau Saara, luulin sen jo kuolleen talvella. Minäkin luulin niin. Lehdet olivat kaikki ruskeita. Nyt siinä on uusia vihreitä versoja. Se näyttää vahvalta. Mikä ihme kasvin nimi olikaan? Se on viirivehka. Ostimme sen viime keväänä Turusta. Aivan totta. Ostimme sen kukkakaupasta kävelyllä. En muistanut kastella sitä joulukuussa. Minäkään en muistanut. Se oli niin pimeää silloin. Ehkä valo ikkunasta auttaa nyt kasvia. Niin, auringonvalo tekee sille hyvää. Oletko vaihtanut sille uutta multaa? Kyllä, vaihdoin mullan viime kuussa. Lisäsin myös vähän lannoitetta. Hyvä idea, siksi se varmaan kasvaa taas. Näetkö tuon pienen uuden lehden? Näen, se on kauniin vaalean vihreä. Toivon, että siitä tulee iso kasvi vielä. Minäkin toivon niin. Viirivehka on helppo hoitaa. Kastellaan sitä joka viikko jatkossa. Hyvä idea. Voimme myös sumuttaa vettä lehdille. Se pitää kosteasta ilmasta, eikö niin? Kyllä, muistan lukeneeni siitä netistä. Tosi kiva, että tässä keittiössä on nyt vihreää. Kasvi tuo iloa ja rauhaa meille. Saanko laittaa kasvin hieman aurinkoisempaan kohtaan? Totta kai, siellä se kasvaa paremmin. Kiitos kun autoit pelastamaan tämän kasvin, Matti. Ilo on minun puolellani, Saara. Pidetään huolta tästä yhdessä. Sovittu. Keittiömme näyttää nyt kauniimmalta. Odotan jo, että kasvi tulee isommaksi. Minäkin. Onpa mukava nähdä, kun se voi hyvin. Oho, tää sohva on tosi suuri. Niin on, en uskonut, että se olisi näin iso. Missä otit mitat olohuoneesta? En ottanut, luulin, että se mahtuu hyvin. No, nyt näyttää vaikealta saada se tänne. Sohva melkein koskettaa seinää jo nyt. Entä jos siirretään pöytä pois tieltä? Hyvä idea, yritetään siirtää pöytä. Noin, nyt pöytä on nurkassa. Ei auta, sohva vie silti liikaa tilaa. Miksi emme mittailleet ennen ostoa? Oli kiire ja sohva oli tarjouksessa. Tarjoukset houkuttelevat helposti, Niin, ja tykkäsin sohvasta heti. mutta nyt olohuone on tosi ahdas. Voisimmeko vaihtaa sohvan toiseen pienempään? Suomessa vaihto on usein mahdollista. Toivottavasti kaupassa on asiakaspalvelua. Täytyy varmaan käydä kysymässä huomenna. Sopiiko, jos sä soitat kauppaan ensin? Sopii, voin soittaa iltapäivällä. Kiitos Helena, olen pahoillani tästä vaivasta. Ei haittaa, Antti, teemme yhdessä päätökset. Onneksi voimme silti nauraa tälle tilanteelle. Kyllä, vähän naurattaa jo nyt. Voisinko tarjota kahvia lohduksi? Kuulostaa hyvältä, kahvi auttaa aina. Toivottavasti uusi sohva mahtuu paremmin. Ensi kerralla mittaan varmasti tilan ensin. Hyvä päätös, olohuone kiittää sitten. Olet oikeassa, sohva ei ole kaikki kaikessa. Tärkeintä on, että koti tuntuu hyvältä. Juuri niin, otetaan tästä opiksi. Mikko, missä se salasanapaperi on? Se on tässä pöydällä, Katri. Hyvä, koska tarvitsen salasanaa uuteen sivuun. Käytämme edelleen sitä vanhaa salasanaa vai? Kyllä, meidän perhesalasana on ollut sama jo pitkään.
Se on vähän hauska, eikö? Niin, mutta se tuli isältäsi jo vuosia sitten. Muistan, kun kirjoitit sen ensimmäisen kerran paperille. Salasana on helpolla paikalla, mutta silti muistan sen. Minäkin. Se on helppo muistaa. Kesä 2020. Niin, kesä 2020. Onko se vielä turvallinen salasana? Ehkä pitäisi vaihtaa vaikeampaan. Mutta miten muut perheenjäsenet muistavat sen? Voimme kirjoittaa uuden lapulle ja laittaa samaan paikkaan. Tai laittaa viestin perhechattiin. Hyvä idea, mutta muista, ettei salasanaa jaeta ulkopuolisille. Tietysti, vain meidän perhe. Käytätkö nyt salasanaa sähköpostiin? Kyllä, avaan perhepostin. Tarvitsen tunnuksen myös. Tunnus on sama kuin aina. K-Maija. Kiitos, nyt onnistuu. Kirjoitan sen tähän ylös. Ethän jätä salasanaa näkyville pöydälle. En jätä, laitan sen laatikkoon takaisin. Hyvä. Turvallisuus ennen kaikkea. Muistatko, kun Anna unohti salasanan viime jouluna? Muistan, hän soitti meille monta kertaa. Nyt ei enää unohda, kun on paperi täällä. Toivotaan. Voimme myös tehdä uuden salasanan yhdessä. Voisiko olla jotain suomalaista, kuten Järvi 2024? Hyvä ehdotus. Se olisi helppo meidän muistaa. Kirjoitetaanko uusi salasana nyt ylös? Tehdään niin ja lähetetään koko perheelle viesti. Kiitos Mikko, yhdessä kaikki toimii paremmin. Ole hyvä, Katri. Perhe auttaa aina. Katso Jari, sain juuri sähköpostin varauksesta. Minäkin sain samanlaisen sähköpostin, Maija. Onko tässä joku virhe? Molemmissa on sama varausnumero. Tässä lukee hotellin nimi, sama päivämääräkin. Ehkä olemme tehneet varauksen 2 kertaan. Voiko näin käydä? Varasinko minä uudelleen vahingossa? Minä kyllä varasin eilen, mutta en muista sinun tehneen. Tein varauksen tänä aamuna, kun en ollut varma vielä. No nyt meillä on 2 huonetta samaksi yöksi. Niin näyttää. Pitäisikö soittaa hotelliin? Luulen, että se on paras idea. Ei tarvita 2 huonetta. Etsitään hotellin puhelinnumero tästä viestistä. Tässä on. Haluatko sinä vai minä soittaa? Soitan minä, jos sopii. Kiitos Jari, se sopii hyvin. Hei, tässä lukee peruutusehdot. Luitko ne? En. Onkohan peruutus mahdollista ilman kuluja? Näyttää, että jos peruuttaa ennen maanantaita, silloin ei tarvitse maksaa ylimääräistä. Hienoa. Varaus on viikonloppuna, joten ehdimme. Hyvä juttu, mutta kumpi varaus perutaan? Voisimme pitää sen, jonka maksoimme ensin. Ok, tarkistan kumman teimme ensin. Sähköpostissani ensimmäinen tuli kello 10.15. Minun taas tuli kello 12.30. Perutaan minun varaus. Selvä. Lähetätkö peruutuspyynnön nyt heti? Lähetän ja varmistan, että kaikki on kunnossa. Hyvä. Onneksi huomasimme tämän ajoissa. Niinpä, olisi ollut hassua maksaa 2 huoneesta. Meidän täytyy olla tarkempia ensi kerralla. Totta, Maija, opin tästä paljon. Nyt voimme matkustaa Turkuun ilman huolia. Kyllä, loma voi alkaa hyvillä mielin. Missä se sininen laatikko oikein on? Tarkoititko sitä, jossa oli avaimet? Kyllä, juuri se. Laitoin sen kaappiin viime viikolla. Etsin kaikista hyllyistä, mutta en löydä laatikkoa. Se ei pienene eikä häviä itsestään,
Muistatko, laitoinko sen ylähyllylle vai alas? Mielestäni laitoin sen alas, takariviin. Katsotaanpa vielä yhdessä täältä oikealta. Täällä ei näy mitään sinistä. Onko väri muuttunut? Ei varmastikaan. Ehkä siirsin sen, kun siivosin. Tai ehkä Emma kävi täällä ja siirsi tavaroita. Emma sanoi eilen, ettei hän koskenut laatikkoon. No, ehkä muistini tekee tepposia. Mitä kaikkea tässä kaapissa oikeastaan on? Täällä on kenkiä, kirjoja ja talvitakkeja. Sininen laatikko oli tärkeiden tavaroiden paikka. Eli siinä oli myös pieniä papereita ja kynä. Kyllä, ja valkoinen muistilehtiö. Muistatko sen? Muistan kyllä, ehkä se on toisen takin taskussa. Tarkistetaan takkien taskut. Ei vielä. Voisiko se olla tämän harmaan huivin alla? Ei näy, vain vanhat valokuvat täällä. Missä säilytämme yleensä pieniä laatikoita? Parvekkeella on myös muutama laatikko. Mutta en usko, että vein tämän ulos. Oletko varma, ettei se ole matkalaukun sisällä? Matkustin Lahteen viikko sitten, mutta en käyttänyt sitä. Totta, ehkä meidän pitää järjestää kaappi uudestaan. Hyvä idea. Etsimme yhdessä rauhassa. Ota tuo kori pois, niin minä nostan tämän laukun. Tässä ei ole laatikkoa, mutta löysin kadonneen huivin. Nyt löytyy sentään jotain. Jatketaanko etsimistä? Jatketaan vaan. Ehkä löydämme laatikon pian. Kuulitko taas tuota meteliä naapurista? Kyllä, se kuuluu melko selvästi ikkunasta. Naapuri Matti taitaa tehdä remonttia. Joo, hänellä on aina intoa rakentaa jotain. Mutta miksi aina näin myöhään illalla? En ymmärrä, nyt on jo kello 9. Viime viikolla hän vasaroi puolilta öin. Silloin en saanut unta pitkään aikaan. Minäkään. Porakone ärsytti erityisesti. Onko hänellä kenties vapaa-aikaa vain illalla? Ehkä hän käy töissä päivällä Vantaalla. Silti olisi kiva, jos hän voisi rakentaa aiemmin. Voisimme ehkä puhua hänelle siitä. Uskallatko sinä mennä sanomaan? Voin yrittää. Matti vaikuttaa ystävälliseltä. Hyvä, hän ehkä ei tiedä, että se häiritsee meitä. Voihan olla. En halua aiheuttaa ristiriitaa. Ei kai, asummehan kaikki samassa talossa. Niinpä, pitäisi elää sovussa naapurien kanssa. Muistatko, kun hän rakensi uuden parvekkeen? Joo, se kesti monta viikkoa viime kesänä. Mutta silloin hän työskenteli vain päivisin. Nyt äänet tulevat keskellä yötäkin. Kumma juttu, ehkä hänellä on kiire nyt. Voisi olla. Onko hänellä vieraita viikonloppuna? Näin viime sunnuntaina monta lasta hänen ovellaan. Ehkä hän haluaa laittaa kotinsa kuntoon juhlia varten. Minäkin järjestäisin, jos tulisi paljon vieraita. Katsotaan nyt, hiljeneekö ollenkaan tänä iltana. Jos ääni jatkuu, puhun hänelle huomenna. Kiitos, se olisi hyvä. Nyt yritän rentoutua. Onneksi meillä on paksut seinät. Joo, ilman niitä emme saisi lainkaan rauhaa. Huomenta, Matti. Haluatko kahvia? Totta kai, Anna. Kahvi maistuu aina. Tässä on meidän uusi kahvinkeitin. Onpa hieno. Osaatko käyttää sitä? En vielä oikein hyvin. Yritän nyt. Ensin laitetaan vesi säiliöön. Tuossa ei näy vettä. Täytän sen. Kiitos. Otan nämä kahvijauheet. Minne kahvi laitetaan? Tänne, tähän suodattimeen.
Oletko tehnyt tällä ennen? En, tämä on minullekin uusi. Pitäisikö painaa tätä nappia? Kokeillaan, ei mitään tapahtunut. Ehkä johto ei ole seinässä. Aivan, unohdin kytkeä sen. Nyt on virta päällä. Yritetään uudestaan. Nyt kuuluu ääni, mutta kahvi ei valu. Ehkä kansi ei ole kiinni kunnolla. Nyt suljin kannen tiukasti. Kokeillaan painaa nappia vielä kerran. Nyt se käynnistyi. Hyvä me. Odotetaan hetki, nyt alkaa tuoksua kahville. Olen iloinen, että ei tarvinnut luovuttaa. Niin minäkin. Harjoitus tekee mestarin. Haluatko maitoa kahviisi? Kyllä kiitos, otan vähän maitoa. Ottaisin myös sokeria. Haluatko sinä? En, kiitos. Musta kahvi riittää. Nyt kahvi on vihdoin valmis. Kiitos Anna, tämän arvoista odottaa. Ole hyvä Matti, nautitaan kahvista yhdessä. Mikko, katsotaan tätä vanhaa villapaitaa hetki. Niin, Sanna, se on ollut minulla monta vuotta. Villapaita on jo aika kulunut. Katso näitä reikiä. Tiedän, mutta se on niin mukava päällä. Ostan sinulle uuden, jos haluat. Tämä villapaita muistuttaa minua nuoruudesta. Missä oikein ostit sen? Ostin sen Turusta opiskeluaikana. Ymmärrän, se on siis tärkeä sinulle. Käytin sitä monta talvea ja retkilläkin. Muistatko meidän matkan Lappiin? Kyllä, silloin pidit tätä villapaitaa koko ajan. Mutta se on nyt niin rispaantunut. Voisiko sitä vielä korjata jotenkin? Ehkä voisin ommella nämä pienet reijät. Se olisi hyvä, sitten voisin vielä käyttää sitä kotona. Sopii, mutta lupaatko miettiä, milloin se pitää heittää pois? Lupaan, mutta tänään en halua siitä luopua. Hyvä on, yritän ymmärtää. Minulla on sama tunne vanhaa huiviani kohtaan. Niinpä, jotkut vaatteet ovat rakkaita. Villapaita lämmittää ja muistot myös. Voimmeko sopia, että pesen tämän ensin? Totta kai, kiitos paljon. Villapaita on kyllä söpö väriltään. Pidän vihreästä väristä, siksi valitsin tämän. Minäkin pidän vihreästä, se sopii sinulle. Kiitos Sanna, sinä olet hyvä. Oletko varma, ettei sinulla tule kylmä ilman tätä? Minulla on toinenkin paksu neule. Hyvä, vien villapaidan nyt pyykkiin. Kiitos, katsotaan sitten miltä se näyttää. Sovitaan niin, ehkä se kestää vielä yhden talven,